Professori Konsta Suttuvainen on kehittänyt aikakoneen, jolla pitäisi pystyä siihen tämän ihmisen menneisyyteen. Jokainen ymmärtää, kuinka merkittävästä keksinnöstä on kyse. Historiankin hetkin voidaan kehittää uudestaan, kun on mahdollista käydä kurkistamassa menneisiin aikoihin ja palata jälleen takaisin nykyaikaan. On siis aika kokeilla tätä mullistavaa keksintöä. Professori Suttuvainen on kehännyt työhuoneeseensa vapaaehtoisista koostuvan ryhmän, joka on tarkoitus siirtää 10 000 vuotta taaksepäin. H-hetki lähestyy. Samassa kun professori kääntää kahvaa, tapahtuu kummia. Tai itse asiassa ryhmälle ei tapahdu yhtään mitään. Kaikki seisovat tukevasti paikoillaan, ihmettä odottamassa. Mutta kurkistetaanpa luoloihmisten elämään. Sen aikaisissa metsissä ja savanneilla käyskentelee monenlaisia eläimiä, joista osa on jo kuollut sukupuuttoon. Luolaan on kokoontunut koko klaani. Itse kukin touhuaa siellä omiaan. Yksi seinä on täynnä luolamalauksia. Mammutti on kaadettu ja pienon aika pitää juhlat. Aikakone tekee tehtävänsä, mutta aivan toisin kuin on suunniteltu. Luola-ihmiset siirtyvät salaman nopeasti nykyaikaan, osa heistä Helsinkiin ja Mannerheimin tielle. Mitä tapahtui? Mitä ovat nuo sukkelat otukset, jotka haisevat nuotiolla? Kautta mammutin hampaitin, kummia eläimiä, oi kun niitä syö. Niillä on ihan tyhmä ääni. Korviin sattuu. Ja nuo majaathan ovat korkeampia kuin mammutit. Ja nuo polut, joilla nuo otukset juoksevat, ovat ihan mustia. Noilla elukoilla on läpinäkyvä maha, ja ne näyttävät nielleen ihmisiä kokonaisina. Osa väestä siirtyy eläintarhaan. Siinäpä onkin huolavälillä oivallinen metsästysmaa. Ruokaa! Nami nami! Pyydystetään tuo, sehän on melkein kuin mammutti. Olenkohan ihan sekaisin? Mitä ihmettä te oikein touhaatte? Norsujahti loppuu! Nyt! Osa luola-ihmistä siirtyy paikalliseen puistoon. Tämäpä on outo savani. En muista koskaan käyneeni täällä. Täällä tuoksuu liha. Tuossa kummallisessa majassa paistetaan mammuttia. Mutta missä meidän luolamme on? Miten ihmeessä olemme tällaiseen paikkaan eksyneet? Puita. Ja maakin on pehmeää. Tänne voimme rakentaa varaluolan. Mitä ihmeen sakkia tuo on? Onko tuo uutta muotia? Vielä mitä? Tuohan on sitä roolipeliä. Jospa nuo ovat maahanmuuttajia suora Papua Guineasta. Hätäkeskuksessa päivää. Oletteko keksinyt taas jotain kummallista? Kaupunki vilisee luola-ihmisiä. Tehkää asialle jotain. Ja heti. Oho, täysinpä kääntää siirtokahvan väärään asentoon.